Huomenta. Kello on 6 ja koko yö on tuullut niin piruusti. Me nukkumaan kävessä mietin, että näinköhän tuo propelli lentää hevon helvettiin yöaikana. Tuollahan tuo viheltä kävään kahtomassa, että onko tullut mitään damaakke. Eli näytti, että semmoista 15 metriä sekunnissa olisi tuo tuuli. On täällä ainakin oksia lentänyt puista. Ropellikin vierää suuntaan näyttää. Ei helvet. Kennettää se oikein suuntaan. Ja hirveä vinkumi. Lähinnä vaan sitä, että joko on semmonen tuuli, että ennen ne jarrut vielä. Toistaiseksi ei ole vielä akku räjähtänyt. Tääkin jotkut pelotteli, että akku suottaa. Tämmönen paska akku, niin saattaa räjähtää. No, yllättäen tulikin. Kuus on lepojännite ja ropelli on vinossa. Ja vähän laittamaan tuos. Ja mikä tätä nyt pänni, kun tää aina on vinossa. Ja selvästi tullut tuolta järveltä. Nyt kiire vilikkaa kahtomaan. Perkele tuossa kylellekin. Nyt. Eli koko eilisen päivän yö on tuullut hirveästi, niin jännite on tuommoinen 12 Geminis. Saanko me tuon jarru vilahtaa? Kahtokkehä. Eli 14.6 on se jarru. Sen minä halusin nähdä. Tosiaan tämä ei pie, tämä akku ei pie jännitettä. Tätä lattausta. Jostain syystä tuo tuuli pyöräyttää tuon ropeli ihan vinna. No. Täysin vierää suuntaan. Tuo pitäisi tuo perä siivisohan näköjään paremmin toi. Käy vähän tuossa. Käy vähän tuossa kääntämässä. Tästä on perää siivi laittaa isomman näköjään. Ja se niinku tajus, että missä pääsi tuuli. Tuolla päin. Ja nyt kiireellä vielä haluan nähdä, että ei ole jarruja nyt. Hyi helvetti, on kylmää näppiä.
taas oli niin kova tuulipuusko, että viskas poikittaa. Joo. Semmosta. Mutta kyllä on tuullut ja onneksi on vielä tolpan nokassa tuo ropeli. Eli kestää kovatkin tuulet. Siis oikeesti kovat tuulet. Nyt mie lähden kahvin juontti ja sitten töihin. Leipätyötä tekemään. Mutta tuo tosissaan tuo... Mitäs tuo... Perälätkä pitäis korjata näköjään isommas. Ei tykkää tota. Ei tykkää kestä oikeassa suunnassa. Nyt tuas käyty kato tälle. Vierän suuntaan. Mutta ei siinä sen kummempaa, niin vielä he kahvittelemani. Palataan asiaan. Kiitos, moi!